Valtava talo täyttyi hiljaisuudesta ja kohteliaasta huomioon ottamisesta, jossa auki jätetty ovi varmuuden vuoksi työnnettiin hiljaa kiinni, jottei rikottaisi toisen rauhaa. Lopulta jokainen istui vuoteensa reunalla kuuntelemassa toisen varovaisia liikkeitä ja odotti, tulisiko joku käymään. Istuisi vaikka sängyn reunalla ja kysyisi, miten päivä on mennyt. Mutta kukaan ei koskaan tullut, eikä kukaan kysynyt, vaan he kaikki olivat suljettujen, kiinni työnnettyjen ja lukottomien ovien vankeja. Syyskuussa kirjastot, VSOY ja Schildts et Söderström tuovat e-lukemisen helppouden kaikkien ulottuville. Teokseni neljäntien risteys on silloin luettavissa 3 viikon ajan rajattomasti e-kirjastossa. Voit lukea kirjaa helposti verkkokirjastossa samaan tapaan kuin avaisit nettisivun, tai sen voi ladata omalle tietokoneelle, tabletille tai älypuhelimelle. Laina-ajoista ei tarvitse huolehtia, sillä kirja palautuu automaattisesti laina-ajan päätyttyä.